ma. Joo. Sä kuuluu ääni. Enemy B. Joo, täältäkin. Mutta samas. Joo, okei, rolla. Vähän eri. Joo. Vähän sama. Vittu. Seitsemänkahdeksan, ne on niin. En edes tunnautunut tosta linnoista, että mä silti kuulin. Spike planted. Someone's here. Arakkiko? Someone's here. Reloaded. Mag deployed. Ooooooh! Counter melkein dead. Kamper lähti vittua. Te karkuu. En mä tiedä, se vaan juoksi täysiä pois. Kumman puolesta? Ai saatana. Oho. Mä menetän tos kun ghosti. Mä otan ihan täydet rahat. Bulldaa. Bulldaa. Ok, Kekko. Kekko, mä en tiedä, mä en ole ihan varma, tuliks toi jostain vitu... Soundboardista. Kekko on koira ääni. Ammuks mä nähä siihen Skyen niinku ilmassa? Päälle ne tulee. Arvata toi. Aha, mä voin tehdä tota. Oi vittu saatana! Oh my god, I'm sake. Hei, kuka lähettää? Mitä? One enemy remaining. Oh man, part silloin äsken. En tiedä missä se enää. Okay. Meniks joku meistä tuolta? Teleportista. Spike planted. No ei, sit se oli toi. Aika nopea muuten meni. Mä en edes kuulu sitä parttia. Ai vittu! Just kun mä katsoin ylös. Okay. Joo, meidän spawnin suunnassa. Saattaa mennä heveni. Teillä on mies yli vasemman. Ei mennyt heveni. Nyt se meni heveni. Pitäkää tälle. Joo, tää on Nermo, onks tää jo Toastina? Mitä? Miks te lähtee aina karkuun? Ois vaan porannut läpi. Mä se uskaltan. Sillä tuli hätäpyllyyn. Hätäpyllyhätä. Se on se hätä, kun tää tarvii hätäisesti saada pylly. No niin, okei. Okay. Inva perse tänne. Ai vittu mun korva. Se joku hätänä vai? Pylly hätä. Niin on hätä. Upsi. Täällä on joku. Joo, niin on täälläkin. Me ei voida vielä rotatoida, kun täälläkin on tyyppejä. Vittu se. Täällä on 42. Okei, selvä niin. Reina tuossa saitille. Okei, kyllä se on toi A, B-hitti. Lossi. Oho. Siellä on Reina vielä sit jossain. Spike A. Puolin. Vasemmat tulee, niin on oikeet tulee Reina. Reina. Miten se osu tänne? Nyt se uskas tulla täältä. Millä kulmalla se oikein heitti tänne? Se on harjoitellut. I'm over them. Tarviiks se Toastin aseen? Haluatko se Guardianin vai haluatko se Phantomin? Ihan kumpi vaan. No kun mä sä haluat. Niin sä oot minun. Aivan. Nyt mä heitän syöttä.
Vittu Toaster, sulla ei oo rahaa mulle ostaa tätä. Osta, Nervox. Ai kun mulle ostettiin, Ah, ne on niin täällä. Oi, kolme. Onks ne siellä vai tulos tänne? Tää missä me ollaan. Oi saakka. Ai tulliks pääs mun? Reina tulee. Spike down A. One enemy remaining. Neon on vielä saitilta täällä jossain. Neon on kuollu. Eiku siis, eiku Omega on kuollu. Mitä vittua? Kuoli. Se käy vittu se Skaia. Pääskään sen läpi libraryst. Eiku se on täällä. Kuulin sen äsken lasken. Oh. Tai Nermaksista kysyin paljon tämä. Luottaa asetta. Katsotaan, onko se vielä siellä? Ei oo enää siellä. Se lähti johonkin. Varmaan kiertää. 30 seconds left. Odottaa sen lintu. Ei ei enää. Eikä sen kierre ihan vitun kaukaa tuon meidän takaa. Joo, kelako. Tulee, mä kuulin yhden juoksua askeleen. Their owner may be a nightmare, but I was never scared. Niin, keko. Need a drop. Mä oon kuultata. Pappari pappu pappaan. Pippari pappu. Onks tää vasta 3-1? Tuntuu, että tää olisi joku 7-3 jo. Ne tulee tänne. Kato siellä 3. Ei se kyllä tehtävästi tuu. Tää on niinkä Reina täällä. Ja täällä Omen kanssa, kun se... Ne on yritti siis vaan pelotella. Joo. Sitten... Joo, täällä on 3 plus Reina plus tää Omen on jossain. Joo, ne yrittää spämmittää ne heveniä. No hei, mä en ehtinyt, se osui mua päähän. Hyvä ruusu. Tulee laibrista. Ai sillon opi! Sillä oli tommonen iso tuhnu. Look at me. I know that I am by your side. Se oli ripuli. Vähän nestemäinen tuhnu. Tuhnu, se on sekin. Uuttasitko sä Toaster? Mä uuttasit. Joo. Nyt on muuten niitten Neoni lulti. Omeni lulti. Reina lulti. Joo. Mä en katso sinne, mä luulisin, että saa tapettua sen kanssa. Toi tietysti on vitun hyviä, että mä oon tosta. Se oli tietäjä. Ok, mitä vittua? Mikä perse? Semmallakin toi yks skyläinen. Mistä se ampuu? Missä se Omen? Chamberi tuolla. One enemy remaining. Joo, me vaan ottaa. Mä voin kattoo vähän. Se on toi niin se on toi Nervax. Taas kun lähti pakoo. Vissi siis sillon oppi. En mä. Se on tuo, se kyttää. Se kyttää. Mulla sulle Vandal. Mä ostan opin.
Vaan, mulla oli vain yksi flashi, mutta se pitäisi riittää. Siis mä en ymmärrä, kuinka paljon tää frag niinku tekee damagea. Välillä se ei tee 150, mutta mä teen yhden räjähdyksellä nyt tohon 50 damagea tossa kai. Mitä vittuu toi toimii? Se on sanoi. Ja se tuli tää kerran tän. Ai saatana. Joo, se oli kans uuti. Mä ratatoin. Mene sit ruusu yli, niinku sinne niinku toiselle puolelle. Mä aina kattoo päältä. Aha. Spike planted. Last player standing. Fakki. Onks nyt mun vuoro se? Vittu mikä flikki, mä luulen, että flikkasin yli. Mulla tulee Sky. Luuletko joku hakee mua? Ei. Aika noloa. Periaatteessa Joruhän voi olla sen ultiolla tuolla vitu räähdysperseessä. Itse olisi voinut tulla tuolta silleen uiii! Mun riittää ostaa sulle sheriff, jos sä haluut. Ult boy! Aha, täällä on joku pylly. Vittu saatana, joka vitu kerta toi omen mokee tää. Olis voinu ruus sulkea ihan ton puolelta, ettei enää. Mä odotan, että tässä make päättyy. Mihin se ome meni? On täällä meillä. Vittu toi. Ai persi, täällä olikin vielä yks. Chamberi oli sitten laalla. No mutta planttaa B. Spike joo, planted. Ei tarvitse, että omen oli B. Ja juoksee jossain tuo saitilta. Ja siihen se... Se kohtaa se oli. One enemy remaining. Mikä vittu se chamber tulee? Yritetään ottaa se, mä yritän jotenkin, ai, mistä? No mitä vittua? No mihin vittuun se meni? Pussa, ei tähtäimeltä. Oi se pelkkäs kielestä. Saakeli. Kun se ampuu, niin sen jälkeen se joudut työntää nopeasti. Mä en löytänyt sitä. Joo, tähtäintä et saa käyttää sen. Ollenkaan. Mä voin kekostaa, jos sä haluut aseen. Ison aseen. Ei, okei. You want to play? Let's play. Oi saatana. Joo, mä tuon. Joo, hienosti. Hyvä toster. Kuoleeko emme tähän kurkkaukseen? Vittu. Mitä helvettiä? Ai vittu, mä näin sen chamberin. Se on laatikon päällä. Siinä niinku oikea. Just tuolla. Okei, ehkä se oli seinän päällä.
sieltä. Oi, siellä oli balkanissa joku. Kikkeni. Aika tasasta. Jep. Elfitus Morfit. Aika tasasta vääntö. Tarvitsetko sen toasteriaseen? Joo. Need a drop. Tossa. Nyt mä voin mennä ultaa. Sen jälkeen, kun sä olit multa ison aseen. Meva, meva ei saa ottaa. Ei saa ottaa, meva. Ai saatana. Tullaan! On. Reina kuollu. Omen jossain, mä ultaan nyt. Me saadaan. Ai vittu, se oli smoken siellä, smoken sisään. Vittu. Joo, se on täs mun edes. Tää saitil. Mä osun sitä päähän. Ruusu saitil. Spike planted. Eliminated. Siin, siin, siin. Tässä lataa, hiilaa, ai. Ei! Kikkeli! Aika hyvä. Sulla on se Spectre, sä voit kans spämmiä niitä smokeja. Tää oli kans ihan hyvä. Onks toi... Onks toi Nermox ostanut koko ajan jotain? On koko ajan 5 tonnia melkein rahaa. Se ostaa koko ajan jotain viettä. Mä tiedän. No, joo, nyt se vähän vaikuttaa. Se on niinku täydet rahat, mutta okei, no ehkä se haluu. Mä tiedän mitä se haluu. Mä en ota tällä kertaa heveniä. Ai persää, 130 rajaa. Voi vittu. Kolme nähty B, mä tuosin. Spike down B. Ah, no, jos on vaan minä. Mä vuolosin ton midin, niin se ei. Shutting them down. Ei saa, no ei saa. Mä saat siinä. One enemy remaining. Mä oon flankki tulos. Se liikkuu siellä jossain. Ai tää olikin vandalla mä sitä. Last round before the switch. Se on sitten vasakki kolme. Mä voin nostaa. Ai. Mä ehdin jo. Mulla ei riitä enää. Ton Nermoksen riittää ehkä. It all started with the head. Tulee sit ruusua shieldiä. Oho! Upsi. Joskus käy näin. I've got your trail. Miten vitus mä osuin siihen? Ota, mä voin hiilaa sua, mä voin hiilaa sua. Tulkaa, tulkaa, tulkaa sen jälkeen. Me tullaan, me tullaan. Oh, me, oi, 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 tulkaa, menkää takas, menkää takas. Meille, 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 meille. Mä menen takas, mä menen takas. Keko on kans ulti. One enemy remaining. Nice, Nermox. Oho, hyvää työtä, hyvää työtä. Switching sides. Se oli wicker round. Minnes me mennään? Nervox olisi halunnut näköjään alle.
mennään sitten. Okei, no voidaan me tulla tässä. Mä heitän puukolla tohon, että tietääks täs välkenis joku. Ei meidän pakko mennä tänne. Jos mä saan nappaa sen Reinan tässä, se ainakaan voi pussaa sen silmään. I'll show them. Oho. Tai Omen. Tai Sky. Ei ketään. Sky on jossain täällä. Ai vittu fiini. Ai vittu. Reloading. Ai perkele. Miksi tää Nermoks on? Okei, Nermoks on selkeä. Okei, fine. Vielä on aikaa vaihtaa saitiin. Onko tää spectating jotenkin niinku 30 fps tai tää? Niinku aina kun spectatea jotain, joka ei oo Suomesta, niin sit tää on tämmönen vitumoinen jitteri paska, tämmönen choppi. Jep. Miten ne pystyy pelaamaan? Ai saatana! Hyvä. Länttirahat tuli. Ai saa... Okei, mä menen ottaa vittu vettä, mä en halua. Aika ihmeellistä. Charge and shoot. Easy enough. Ai tää oli 6-6, aika hyvin. Tultiin takaisin. Tähän. Me ampun mun vitun nopea shotin. Joskus se toimii, joskus se ei toimi. Teepä se. No mitä vittuu se smoke se? Mikä persmyyrä? Varmaan se smoke. Ai siellä on Omen. Siellä on Omen. A-alle vai B-alle? Sama. Ehtikö se tappaa sun? Voi Gögeri. Ai ne molemmat. Yks meni teleportista. Okei. No voihan vittu. On mäkin sulle sellainen teleportista. Aaaaah! Fuck. Kaikki on elos. No mitä perkelee? Oho, mä asuin chamberiin. What the heck? Sä kuuntelin, ne on persettä lopussa. Joo, ja mä loppujen lopuksi asuin chamberiin. Mä en tiedä, tai heti aluksi. Mä en tiedä, miten mä asuin sen. Ei raha ostaa, vai onks teillä raha ostaa pyssyjä? Oi. No, kaikki paitsi Nermoksille, niin se ostaa ilman shieldia. Kyllä ehkä haluaisin ostaa utility. Mä toi vitun Omen! Chamber 101.
Se oli siellä vasemmalla. Just tuo minkä kohta. Onks toi Gaiaa se sun ase keko? Oho. Aika cool, aika cool. Mikä? Se joka, kasvattaa vittu puun perseeseen. Sininen puu. Kenen perseeseen se menee? No riippuu. Riippuu minne keko haluu ne siemenet kylvää. Ai mä ajattelin laittaa tähän seinään. Aa, okei. Okay. Laita se mieluummin tähän. You want to play? Okay. Let's play. No nyt tää on paha. Pitää osua täällä tonne. Ei ollut chamber, joka oli heavenis. Ai ai. Ne on ei kuollut. Nyt ne on kuollut. Mä yritän saada sen ultin pois. Mulla ei mitään haju, missä se on. Tuolla on yksi tuolla, mihin mä heitin tää paska, minne mä katon just, niin siellä okay. Mä yritän, mä voin katsoa heavenin sulle. Joo, pysyt siellä nurkas. One enemy remaining. Sky heavenis. Hei, se veti Guardian ilman pää. Tein sen ruusun itseä pää. Aika hyvä, aika hyvä. Olis ottanut tosta sen, kun se on kalliimpi ase. Säästää aina vähän rahaa. 350, mutta se on silti 350. Ei ruusun kannattaa kato, laittaa se seinä tähän, niin ei pääse edes kiertää. Koska jos sä laitat sen tohon, niin voi tulla vaan tuolta B-longilta. Mä en varmaan... Täytyy vaan laittaa silleen, että siinä ei nyt tuu laatiko, että pääsee yli siitä. No sä voit sulkea silleen niinku teeks silleen viistoa tälleen. True. Vaan Reina ulti. Ei ketään laibris. En saanut treidattu. Se ampui bulldogil vitu hyvin. No se hyökkäys oli vähän niinku hänessä. Oho, vittu väärä nappula. No, kiitos. Tulee sit sieltä takaa. No. No, et voinut sanoa sitä vähän niinku ajoissa. No ennen kuin se edes retsaa. Mä luulen, että se keikko halusit sen musta Reaver vandali. Mitä? Joutuu venaa joku puoli vuotta keskimäärin, että tulee. Joo, koosta. Kiitos. It all started with the hate. Kaksi teleportti meni B:lle. Heavenis omen. Me ei oo täällä. Vittu se on. Ai siin. Varmaan tulee sieltä kohta sieltä tota... Avnes? Teleportti, jos ne kaikki lähti B:lle. Jep. Joko? Täältä tulee joku. Täältä tulee toinenkin, täältä tulee toinenkin. Sky joo, mä oon tää sunkaan. Tuo on vittu hyvin. Tutu.
Aika myöhään. Meillä on piikka yksi. Lähe pois. Okei, toi on hyvä. Toi on hyvä. New tactics keep it fresh, yeah. Niille oppii. Ehkä on oppi. Joo. Gang. Mä kurkkaan B-longille. Se omena on toku käyttöllä A. Kuukkeli. Mä haluun tuon ulti orpiin, sit mä lähden ulttaa. Nice. Joo, okei, kun voi tulla sun mukaan sinne. Auttaa. Eli sä olet kuolleen heti. Noin, aika nopee taas! Voi! Just. Never mind. Jaahas. Mitä tänne tuu? One enemy remaining. No saitin. Oi. Last player standing. Spike down A. Hyvä. En niin lähe. Who else is having a great time? Just me. I'm got it. I'm out of here. Lakse orbi. Lakse ne on ääni. Jep. Tosin se olisit ulti. Mhm. Mennään saamaan tän nopeen. Crybaby on opera. Mä hekko. Voi perseen. Vitun sutri. Ei tästä mitään. Tullaan. Ei mitään hyvin. Kato heveni. Vittu ku ampuu nopee. Spike down A. Joku tulee laivaris. Mitä vittu se pääs takas tuon? Joku... Se Reina on varmaan sen kaa tuolla siellä. Selle tuon. Reina on kuollut. Miten vitussa se Sky on pääs takas sinne teleporttiin? 30 seconds left. What the hell? I got the spike. One enemy remaining. Mulla on teleportti katsottu. Ja sehän ei pääse edes pois sieltä. Jep. Nyt vaan tappaa toi chamberi, kun mä olin vähän jumis. Toisen puolella chamber, toisen puolella perse. Pikku ovi! Onks tää? Mäkin haluu oppailla. Oppaa vaan. Ei tarvii mennä kenenkään lähelle. Jep. Sitten ei tule mitään. Mä käyn taas kurkkaa tän longin. That's funny. Oliks se venit joku? Ai vittu!
tehtyä midistäkin tulee tyyppejä. Yksi libraries, omen libraries damageita on tehty. Ruusu, lähtää. Yksi library, yksi midis. Toisten library, sun vasemmalla, se kun tappaa sut. Voi vittu. Se, joo, siellä on omen. Ruusu, sä ajatut vähän paremman päästä. Noos. Omen kuollu, Ruusu, sä voit toisten katsoa sinne oikein, jos sä haluat. Ai vasen, Ruusu, keko, eiku. Ooooooo! Ne näki sun ruudus, mut sä vaan kääntynyt, mut se on hyvä. Varmaan ne oli molemmat siinä. Gamer moment. Aika hyvä. Paskin rundi ikinä ja se... Se on vitu tuhnu. Se oli hyvä round. Ei mulle. Mulle toi vika oli paras.